Hirveän näköinen halli. Kuitenkin tykätään käyttää värejä, niin sillä vähän crazyimpiä juttuja, kun sit taas toimii niin kuin länsinaapuri, missä kaikkea tällaisia. Mikä joukkue prätkäjengi nyt tulee vastaan? Voi kamalaa. 18.40 on kello. Hei, joku vanha pappamopojengi. Lasketaan monta pappamopoa. Ei niitä tule. Ei joku, tää on joku nuorisojengi. Ei taas. Joo. Tää on näitä... Joku mopojengi se on. Tää on näitä mopojengiä taas, mitkä aiheuttaa rähinää Lahdessa. Ei oo totta. Katsotaan kamerasta 18.40, niin nähdään. Kuinka niitä oikein on? Mihin toi rakennuskiin kerho oikeesti on menossa? Mihin toi mahtuu toi? Onko ne tulossa jo?